Kaikki, tänään me pelataan Gränniä taas tästä, kun ei ole muuta tekemistä täällä. Mä en oo siis ikinä pelannut, no on oikeesti. Viimeksi eilenhän mä tein sen videon, niin aika faa ihminen. Oota. Tämmönen. Mutta eiköhän mennä äijä. Nyt me laitetaan Iisille. No ei, en mä oo mikään lällypoika. Lällymässä uniansa. Niin. Sitten me mennään tälle ja sitten me painetaan tälle. Mä voin ai että tänään me herätään täältä. Ei äijä, missä mä oon? Mä en oo mun omassa kodissa. Mikä tää paikka on? Kuka tää paikka on? Tai siis mikä tää? Ja se, jos se on taas tällä, miksi se aina kämppii täällä? Nyt ei oo. Tää voi mennä hyväksi. Se ei oo täälläkään. Okei. Mä en tiedä tuleeko se sitä hyvää vai huono. Äijä, täällä ei oo mitään. Aika paska. Oho, anteeksi. Ei oo tarkoitus kiroilla. Otetaan tää ja mennään. Mennään tänne. En täällä mikään kiire oo. Jos Gränny tulee tosta niin ripmää. Okei, log in. Mutta tilatkaa kanava, jos et oo tilannut tässä välissä. Sitten niin, että tilaa kanava. Video jatkuu. Oli vähän hommia, mutta mä kuolin, kun Gränny tuli vähän opettamaan mua, miten käyttäydytään, niin nyt me spreijataan sen naama, että siitä tulee sokea. No niin, se on ylhäällä. Sä oot nähnyt mua. No niin. Sä et huomaa mua. Kato, mutta jos mä teen tätä kelloa tälle, oli. Mulla ei ollut musiikki päällä, että anteeksi siis. Äijä, miksi mulla ei kuullut nää äänet? Äijä, mitä vitsiä? No niin, mulla oli äänet pois kulkeesta. Te kuulitte, mutta mä en varmaan. Oli. No niin. Tuli äsken vähän Kringe-mainos tossa vastaan, että no se suihke on tuolla, mitä Mauli, hauli, krossi, Mauli, auta Mauli. Ei, auttakaa, yksi pelastus mulle ja yksi tilaus, yksi pelastus mulle. Äijä, mä en uskalla käyttää mä uskallan käyttää pikkupoika. Mä en avaa tota, mä en oo avaamassa tota. Sen alla mä! Mitä vitsiä? Sokea paska. No niin. Tova. Sä oot sokea, miten sä näet muka? Et oo enää sokea. No niin, nyt oot. Nulikka. Mä en pelkkä nulikka. Se ei hyövytä, että sä laitat karhuansa. Oli. Mä en pelkkä nulikka, en pelkkä mun luoja. Watermelon. Musta tuntuu, että sä vaan jahtaat mua. Äijä.
Mitä Viitala? Mitä Viitala? Oh. Sehän tulee tänne. Saat kriipivää. Ei kiinnosta, mä tapan sut vaikka tosta vaan. Kusisia nappuloita päivästä toiseen. Voisin syödä vaikka tämän käpän tosta vaan, koska olen ja amatolle. No niin, very good, very nice. Äijä. Mikä koodi? En mä mitään koodeja. Anna mun pihvi. Mun pihvi ryöstettiin sinä. Anna minun pihvi takas. Minä tulen sinun uni, jos sinä anna minun pihvi takas. Sinä anna minut pihvi takas. Muuten sä kuset maatolle. Ränni, tuu tänne. Tuu tänne, Kränni. Tuu vaan. Se tulee sieltä. Okei, se räjähti siihen. Ripper Kränni. Hei, jalkapalloa. Hei, sun käsi tuli, Kränni, tuohon. Jalkapalloa. Mitä? Mihin mä kuolin? Kertokaa mulle, mihin mä kuolin. Mihin mä kuolin, äijät? Taas. Äijä. Älkää antako mainoksia häiritä teitä. Mä oon aika kusessa. Joo, mä oon aika kusessa. Kränni on kussu mun päällä. Mun selästäkin vuotaa verta, kun Kränni kusii mun päällä. Tai sitten se on Krännin passaa. Mutta ei puhuta nyt siitä. Kränny, sä et oo täällä. Oli. Se tulee. Mä tunnen sen tulee. Se tulee ja tappaa meidät hengiltä. Tappaa hengiltä meidätkin ja sinutkin. Sehän tulee uudelleen ja jäätyy paikalleen. Eikä mua haittaa, koska se on kusim nappula. Niin. Kusisia nappuloita päivästä toiseen. Tuva. Mä pelkää sua niistä. Tuliko? Kyllä sulla kestää. Bang! Holy. English or Spanish? English or Spanish? Jos liikutat homo. Tai siis lesbo. Noniin. Georgina, Okei, sä teleporttasit sitten sinne. Niinku se maatolle. Näin kun se. Mamacita. Grita. Kusisia nappuloita päivästä toiseen. Jos en parempaa saa, niin kuusen maatolle.